Tässä pohjat massata vai? En mä tiedä, mutta se voi olla, ettei se tule lähtemään. Eteenpäin vaan.
Se tekri paino hei jaakata. Ei ollu edes pahaa kuin. Thank you.
Pikku vauhti, niin sit lähtee. Ei. Nyt tonne päin, oot pakko päin.
Okei, kaasu, enää nyt vauhtia. Nyt on suora linja. Siitä pikkasen pakkien hanat kakkoon. Ja liikku vasempaan ja ohi itsesi.
Ilman lukkoja, eihän tää mikään paikka. Suoraan tuohon kannonnoon. Yeah.
Ja ei, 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 ei,